on maaliskuun viimeinen päivä, eli 31.3. Aamulla oli oikein kaunis, värikäs taivaan ranta tuolla Saarenkylän yllä. Mutta nyt, kuten näkyy, lunta tulee, tuiskua oikein kovan tuulen kerran ja sitä riittää. Niin tähän kajattua tuulella, kuinka liput heiluu, on liikettä, on tämä meidän virusaika jatkuu ja kelit ovat tätä. Toivotaan, että saamme sen pikaisesti pysähtymään, sillä kenenkään ei ole hyvää näin. Ihan tuossa seinävasti kun katsoo, miten lunta tulee viimon kovan tuiskan. Se on aivan ja ikkuna ja tuo. Tällainen on maaliskuun loppu. Huomenna on sitä aprillia. Mitä lienee, juoko silliä vai syökkö silliä? Toivotan tällä näin oikein paljon teille voimia ja jaksamista. Missä sitten olettekin ja mitä teettekin? Kyllä se vielä kaunis päiväkin tulee. Kevät ja aurinko paistaa, maat viheriöi ja niin edespäin. Hei tällä kertaa!